No hei, tästä se alkaa. Tosiaan Finlandia-talon uusi Finlandian näyttely. Me ollaan ensimmäisessä tilassa alkusoitossa. Ja tässä alkusoitossa käydään läpi niin Finlandian, Suomen kuin Aaltojen, Alvarin, Ainon ja Elissan historia. Taustalla kuuluu Finlandia-hymni uutena sovituksena, joka tehtiin nimenomaan tätä näyttelyä varten. No niin, ja nyt me olemme näyttelyn ensimmäisessä varsinaisessa galleriassa, jonka nimi on Valon voima. Ja minäpä istun täällä Paimion Parantalan tuolissa, ja koska me emme ole museo, niin kaikkialla saa istua ja kokeilla. Samalla me esittelemme täällä tämän ikonisen revontuliseinäkin, joka tehtiin New Yorkin maailmannäyttelyyn 1939. Täällä kerromme Suomen valon voimasta eri vuoden aikoina sekä tietysti kuinka arkkitehdit käsittelevät valoa ja valon temppeleitä. Eikä unohdeta meitä tavallisia lukijoita, koska totta kai meillä on myös lukuvalo ja kirjoja nautittavaksi myös. Ja nyt me astumme valosta pehmeää sammalpeittoa pitkin. Tila hiukan hämärtyy ja madaltuu. Ja me tulemme metsien maahan. Täällä meitä on vastaanottamassa sopimaton tammi. Tässä metsäosuudessa käsittelemme suomalaisten luontosuhdetta, niin kuin Alvarin, Ainon ja Elissan myös suhdetta siihen, kuinka rakennettiin ja innovoitiin puusta uutta. Ja sen takia meillä itse asiassa onkin täällä tällainen uusi puuosio. Eli täällä kerrotaan se, että mitä uutta tänä päivänä voidaan rakentaa eri puutuotteiden kautta. Täällä meillä on myös riistakamera, jossa voimme seurata metsän eläimien tepastelua eri vuoden aikoina. Ja aivan todella jännittävä uusi asia. Finlandia-talon historian ensimmäinen sauna. Käydään istumaan lauteille. Ja täällä tosiaan voi tulla lauteille, heittää hiukan löylyä ja samaan aikaan katsoa, kuinka eri saunaseuralaiset kylpevät ja nauttivat saunan lämmöstä. Ja nyt me olemme jo näyttelyn kolmannessa galleriassa, jonka nimi on Yhdessä. Tässä osuudessa tutkimme vähän tarkemmin jokaisen meidän päähenkilön, eli Alvarin, Ainon ja Elissan, heidän omaa henkilökohtaista historiaa. Tässä me olemme Alvarin kotona, kerromme Alvarin nuoruudesta, kuinka myös sitten Ainon nuoruudesta, hänen perheestään. Puhutaan tietysti Elissasta, koska täytyy muistaa, että Elissa oli vahvasti erityisesti Finlandia-talon rakentamisessa mukana ja totta kai kaikki liittyy aina kaikkeen. Artek on vahva osa Aaltojen perintöä. Täällä meillä on myös heidän kesäparatiisinsa, eli Villa Flora. Siellä Alvar ajaa partaa ja Aino makaa riippumatossa. Mutta aallot eivät vaikuttaneet vain ja ainoastaan Suomessa. Heillä oli äärimmäisen vahva kansainvälinen tausta ja ystäväpiiri, ja niin menemme lentoportista sisään ja astummekin täällä New Yorkin maailman hälinään cocktailkutsujen keskelle. Tässä osiossa käydään läpi sitä, miten aallot löysivät itsensä modernismin sisäpiiristä ja vaikuttivat vahvasti siihen, minkälainen arkkitehtuuri oli toisen maailmansodan jälkeen niin Euroopassa kuin kaikkialla maailmassa. Nyt olemme saapuneet Finlandia-saliosuuteen. Eli vaikka Finlandia-talo on auki, niin aina ei ole mahdollista päästä ihan fyysisesti tuohon yläkerran Finlandia-saliin, mutta tänne sinulla on aina mahdollista päästä. Voit istua näillä aidoilla Finlandia-salon tuoleilla ja nauttia tästä kuorateoksesta tai kahdesta muusta dokumentista. Ensimmäisessä Alvar kertoo vähän rakennusvaiheista ja toinen sitten enemmän näistä kansainvälisistä suhteista, mitkä on tietysti Finlandia-talo usein ollut näyttämönä. Eikä tässä vielä kaikki. Nyt astumme portaat ylös kohti Mai Aaltoa. Tässä tilassa tutustumme lähemmin Aallon eri arkkitehtitoimistoihin, mutta samalla pystymme myös pistämään oman luovuuden esille ja rakentamaan pieniä arkkitehtuurisia ihmetteoksia. Täällä pystyy myös tutustumaan, mitä kaikkia Aalto itse asiassa teki. Mehän koetaan, että suurin osa rakennuksesta on Aalto, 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 mutta eipäs niin olekaan. Täällä on myös kilpailutöitä, joita Aalto ei voittanut, kuten esimerkiksi Eduskuntatalo. Ja tässä meillä on hauska yksityiskohta, eli tämmöinen nykyaikainen arkkitehtin piirustuspöytä. Tässä voit suunnitella ja sommittella oman My Aalto-julisteen. Kun teet sen, julkaisit, se nousee tuonne isolle screenille osaksi teosta, mutta siinä ei vielä kaikki. Jos haluat, pystyt menemään meidän myymälään ja tilaamaan tämän julisteen, joka toimitetaan sitten kotiisi aikanaan. Ja nyt olemme saapuneet tämän näyttelyn viimeiseen osioon, jonka nimi on Perintö. Tämä perintö todellakin käsittelee aaltojen perintöä, eli missä kaikkialla Suomessa on aaltokohteita, miten niihin pääsee ja kuinka niitä vaalitaan ja pidetään niistä hyvää huolta. Ja siihen tämä näyttely päättyy ja minä istun tähän sohvalle ja jään katsomaan ihanaa dokumenttia Virpi Suutarin Paratiisin laakso, missä Aallon entiset työntekijät kertovat vielä siitä, että millaista oli työskennellä siinä
ikonisessa Aaltojen ateljeessa. Mutta tervetuloa näyttelyyn ja tutustumaan paremmin.